Meillä tulee tästä tosi mielenkiintoinen ilta. Me kuullaan Anatin työstä sieltä Israelista. Hän on miehensä kanssa 10 vuotta. Heillä on ollut järjestö ja hän kertoo siitä sitten enemmän. Ja me ollaan myöskin One Wayna sitten mukana tukemassa hänen työssään tätä Punaisen maton keskusta ja siitäkin kuullaan myöhemmin enemmän. Valtava ilo ja etuoikeus saada pitää Anat Brenneriä meillä täällä vieraana tänään. Ja tässä on tällainen mielenkiintoinen historia meidän suhteen, että silloin ensimmäisellä matkalla, kun One Way teki vuonna 2003, muistaakseni, niin silloin Anat oli meidän ryhmässä siellä kertomassa jo omasta työstään ja tästä abortin vastaisesta työstä ja työstä naisten parissa. Ja nyt sitten viime syksynä yllättävällä tavalla Jumala johti meidän tiet yhteen ja kun hän on aloittanut tämän katutyön siellä Tel Avivissa ja nyt on valtava ilo todella, että hän on täällä meillä vieraana ja saadaan kuulla ihan kaikki henkilökohtaisesti hänen kertovan tästä työstään. Eli ole hyvä, Anat. Eli mä ajattelin, että mä kysyn häneltä, I'll ask you a few questions first. Kysyn muutamia kysymyksiä häneltä liittyen tähän työhön ja sitten hän vielä sitten sen jälkeen kertoo tarkemmin ja yksityiskohtaisemmin, mitä siellä Israelissa tehdään ja mitä siellä tapahtuu. Eli ensimmäinen kysymys on, että miten tulit aloittaneeksi tämän punaisen maton työn? How did it happen that you started this work with the prostitutes and drug addicts? Okay. Well, first of all, Abundant Life Organization, Chaim B'Shefa in Hebrew, is a pro-life organization, and we are fighting against abortion. Tämä Abundant Life, eli yltäkylläinen elämä, järjestö Israelissa on alun pitäen abortin vastainen järjestö ja taistelemme niin kuin abortteja vastaan. And as an organization, about 8 years ago, we started to pray for victim of sex trafficking, this phenomena that goes on all over the world. 8 vuotta sitten tämän järjestön piirissä aloimme rukoilemaan ihmiskaupan uhrien puolesta. Sitä on paljon maailmassa tänä päivänä. But I didn't know how on earth will I be able to meet any woman that is locked in apartment and the mafia is in control. Mutta en silloin voinut tietää tai ymmärtää, miten voisin kohdata näitä naisia, joita on suljettu sinne asuntoihin ja joita mafia kontrolloi. And then one day a social worker in Tel Aviv called me. She was working in the area of prostitution. Ja eräänä päivänä sitten sosiaalityöntekijä Tel Avivista soitti minulle ja kertoi tästä tarpeesta. Hän oli itse työssä siellä prostituoitujen parissa kadulla. And she asked me if I can help her with the pregnant prostitutes. Ja tämä sosiaalityöntekijä kysyi minulta, että voinko auttaa näiden raskaana olevien prostituoitujen kohdalla. And so, of course, I wanted to do that, but I didn't have any experience counseling prostitutes. Halusin tietysti sen tehdä, mutta minulla ei ollut mitään kokemusta siinä, että miten auttaa ja hoitaa prostituoidun sielua.
And later on I'll show pictures and it will be longer, but anyway I started going into that area of South Tel Aviv, the old bus station in Israel. Kerron siitä nyt tarkemmin kuvien kanssa myöhemmin, mutta aloin sitten käymään siellä Tel Avivin bussiasemalla tapaamassa näitä prostituoituja. And as it started with one woman, it started to develop, and then I got to know, and our volunteers, we got to know so many other women. Ja työ alkoi yhdestä naisesta, jonka opimme tuntemaan, ja sitten vapaaehtoistemme kanssa syntyi kokonainen joukko naisia, jotka olivat meihin yhteydessä. And as we visit them, it became an outreach, a once a week outreach that we would go into the brothels. Ja kun kävimme heidän luonaan, niin sitä vähitellen kehittyi semmoinen jatkuva kerran viikossa tapahtuva aktio. Kävimme siellä heidän kaduillaan. And after a few years, again, we felt like we don't do enough. So we had a vision for the red carpet. Ja muutaman vuoden päästä koimme, että me ei tehty tarpeeksi heidän auttamisekseen. Ja niin syntyi tämä ajatus tästä Punaisen maton keskuksesta. Mitä te teette siellä keskuksessa auttaaksenne näitä naisia? What do you exactly do in the center to help these women? Okay. As I said, we felt like we don't do enough, but the vision was to provide manicure, pedicure for them because all of them are homeless. Koimme, että emme tee tarpeeksi heidän hyväkseen ja halusimme auttaa heitä. He ovat kaikki kodittomia ja asuvat kadulla, niin antamalla heille jalka- ja käsihoitoja. To feed them. Ruokkimalla heitä. Provide showers. Ja heillä on mahdollisuus käydä suihkussa keskuksessamme. We provide haircuts. Ja annamme heille niinku hiusten leikkauksia ja tämmöisiä. Free pregnancy test. Ja ilmaisia raskaustestejä. Counseling, prayers. Ja hoidamme heidän sielujansa ja rukoilemme heidän puolestaan. And the most important, love. Ja kaikkein tärkein asia on tässä työssä rakkaus. Mistä maista suurin osa näistä naisista tulee? What countries are these women from? Okay, many countries, a lot of Russian women. He tulevat monista eri maista, on paljon venäläisiä naisia. And we have Arabs. Ja arabeja. We have Jewish girls. On juutalaisia tyttöjä. We even had women from Canada, Thailand. Meillä on myös ulkomaalaisia naisia, on Kanadasta ollut joku ja Thaimaasta. So, minkälaisia syitä olette havainneet, että miksi kunnollisen kodin tyttö joutuu kadulle ja päätyy prostituoiduksi? What kind of reasons have you found that maybe a girl from a good home will end up on the street? Yeah, many people think that prostitution is a choice. Monet ihmiset ajattelevat, että prostituutio on valinta. But if you ask a teenage girl, would you like to be a prostitute? Mutta jos kysyt teini-ikäiseltä tytöltä, haluatko tulla prostituoiduksi? Or if you would ask her, what would you like to be? Tai jos häntä kysyy ylipäätänsä, että miksi haluat tulla isona? She will never say, I would like to be a prostitute. Hän ei koskaan sano, että minä haluan prostituoiduksi. So prostitution is as a result of being a victim. Prostituutio on lähes aina seurausta siitä, että olet uhri. And many of these girls came from a very, very shattered history as children. Monet näistä tytöistä tulee hyvin rikkinäisestä taustasta. Heidän lapsuutensa on ollut hyvin rikkinäinen. Over 90% were sexually abused. 90% heistä on ollut seksuaalisesti hyväksikäytettyjä. And we're speaking about even one time is a trauma, of course, but we're speaking about something that is going on over and over and over for years. Ja jopa jos jo kerran joutuu seksuaalisen hyväksikäytön uhriksi, niin se on jo suuri trauma. Mutta jos se on jatkuvaa, jos se tapahtuu kerta toisen jälkeen jopa vuosikaudet. Something that shattered every self-worth and
they do not even think that they worth more than that. Ja sellainen kokemus rikkoo viimeisenkin pisaran omasta arvontunteesta ja eikä sen jälkeen voi uskoa, että on minkään arvoinen enää. And many of them were in boarding schools and from one to the other. Ja he kokevat, että he eivät ole muun arvoisia olekaan. Monet heistä ovat olleet sisäoppilaitoksissa. So it's not a choice, it's being a victim. Kyseessä ei ole valinta, vaan se, että sä olet uhri, hyväksikäytön uhri. Mihin lähetätte teidän naisia sitten jatkohoitoon? Onko näitä paikkoja paljonkin Israelissa? Where do you send your women for rehabilitation further? Are there many places in Israel? Well, first of all, there are many places that are not from believers. Israelissa on monia kuntoutuspaikkoja naisille, mutta ne eivät ole uskovien ylläpitämiä. And we have to understand that the problems of these women is not only addiction and prostitution, but it's also like psychiatric problems. Täytyy ymmärtää se, että näiden naisten ongelma ei ole ainoastaan se hyväksikäyttö tai huumeista vierottuminen, vaan heillä on paljon psykologisia ongelmia tunne-elämässä. We call it double diseases, Ja kutsumme tätä niin kuin kaksoissairaudeksi. and we have to send them to the right places. Ja meidän täytyy lähettää heidät oikeisiin paikkoihin. And now we have two places runs by believers for women. Ja Israelissa on nyt 2 paikkaa, jotka on tarkoitettu naisille, ja ne on uskovien ylläpitämiä koteja. And we send them also to these places. Ja lähetämme heitä eteenpäin sitten näihin Praise God. paikkoihin. Kiitos Herralle. Kuinka monta naista on tavallaan teidän sen työn piirissä? How many women do you work with approximately? Average that comes to the center, we have 20 women every time. Keskimäärin joka päivä, kun olemme auki, meillä käy noin 20 naista siellä keskuksessa. Yeah. Okay. Ja lopuksi vielä kysyisin, että mitä me täällä Suomessa, miten me paremmin voitaisiin auttaa ja tukea tässä työssä ja miten voisimme rukoilla? How in Finland can we help? How can we support you and what can we pray for? Yeah. First of all, your help is amazing. Ensinnäkin teidän apunne on todella ihmeellistä. Finland is such a blessing for us. Se on valtava siunaus meille. And your prayers are most important to us. Ja teidän rukouksenne ovat kaikkein tärkeintä meidän puolestamme. I would say that in this type of job we are in the enemy territory. Ja voin sanoa, että tämän kaltaisessa työssä me olemme astuneet vihollisen alueelle. And we constantly need to be covered for protection. Ja me tarvitsemme jatkuvasti sitä suojaa, mikä tulee rukouksesta, niin kuin turvaa elämässämme. Us as a family, we have 4 children. Meillä on 4 lasta minun perheessäni. All the staff and the volunteers that comes to this area. Ja sitten on monia vapaaehtoisia ja työntekijöitä, jotka ovat tässä tiimissä mukana. It's a dangerous area. Ja se on vaarallinen alue olla työssä. And we need protection. Me tarvitsemme suojaa. We need provision. Tarvitsemme työkaluja ja millä teemme tätä työtä. We need volunteers. Tarvitsemme vapaaehtoisia. So, whatever the Lord leads you. Että miten tahansa Herra teitä johdattaa auttamaan ja olemaan tässä mukana, niin tervetuloa. I would say thank you. Yeah, thank you. Okay, maybe you want to continue? Yeah, I do. Okay. It's like in marriage, I do. Okay. Maybe I'll move here so you can. So one day one of the women came down, Rada. Eräänä päivänä eräs Lada-niminen nainen tuli alas niitä portaita. And I was sharing with the women about the woman that was bent over for 18 years. Ja kerroin silloin juuri naisille siellä keskuksessa naisesta, joka oli ollut niin kuin sairas kumartunut niin kuin 18 vuotta, jonka Jeesus paransi. And Rada just came from jail.
Ja Lada tuli juuri vankilasta. And when she heard the story, she said, I know this story. Ja sitten kun hän kuuli tämän tarinan, niin hän sanoi, että mä tunnen tämän tarinan. Tämä on tuttu. I was reading it in jail. Mä luin sitä samaa tarinaa siellä vankilassa. So believe me, she knew every detail about the story. Ja usko pois, really niin hän tunsi jokaisen yksityiskohdankin siitä tarinasta. So next time Radha came to the center, I said, Radha, can I read you another story? Seuraavana kerran, kun hän tuli tähän keskukseen, niin kysyin häneltä, että voinko lukea sinulle toisen tarinan. And she said yes. Ja hän sanoi, että joo, lue. So I want to share a little bit from the scriptures. Ja haluan tässä nyt puhua hieman Raamatusta. And I started sharing with Radha about the story of the woman with the alabaster oil. Ja aloin sitten kertomaan tälle naiselle kertomusta siitä naisesta, joka rikkoi sen alabasteripullon Jeesuksen päähän ylle. Simon the Pharisee invited Yeshua for food, for a meal. Tämä fariseus Simon oli kutsunut Jeesuksen aterialle luokseen. And Yeshua went to his home. Ja Jeesus meni hänen talonsa. And it wasn't only Simon and him, but it was more Pharisees in the house. Ja siellä ei ollut paikalla ainoastaan Simon ja Jeesus, vaan muitakin fariseuksia oli siellä läsnä. And it's written that a sinful woman entered into Simon's home. Ja Raamatussa kerrotaan, miten syntinen nainen saapui sinne Simonin kotiin. Now, if you can just imagine the scenery. Voit ehkä kuvitella vähän sitä niin kuin näyttämöä siinä. All these Pharisees, Orthodox people sitting together. Siellä oli kaikki nämä parrakkaat ortodoksimiehet istuivat pöydässä. It's not an easy place to enter in. Se ei ole mikään kovin helppo paikka mennä kylään sinne. I wouldn't want to. Mä en haluaisi mennä semmoiseen paikkaan. Especially such a sinful woman. Erikoisesti sellaiselle syntiselle naiselle se ei ollut helppoa. And we read that she came behind him and went down to his feet. Ja Raamattu kertoo, miten nainen tuli sinne Jeesuksen taakse ja kumartui hänen jalkojensa juureen. And in one way we see that she is such a brave woman to enter into this home. Ja näemme tästä tarinasta, miten rohkea nainen hän oli, että astui sisään sinne fariseusten keskelle. But as she comes behind him, we learn that she is so full of shame. Mutta koska tämä nainen menee sinne Jeesuksen taakse, siitä voimme lukea sen, että hän on niin täynnä häpeää. And immediately she goes down to his feet. Ja hän kumartuu sinne Jeesuksen jalkojen juureen. And she's crying. Ja hän itkee. And she's wiping the tears with her hair. Ja hän siinä pyyhkii kyyneleensä hiuksillaan. Kissing his legs. Ja suutelee Jeesuksen jalkoja. And putting the oil over his feet. Ja voitelee jalkoja öljyllä. And of course the Pharisee. Ja tietenkin fariseukset. Thinking, oh, if he only was a prophet, he would know who this woman is. Tämä Simon fariseus ajatteli mielessään, että no, jos Jeesus olisi todella profeetta, niin kyllä se tietäisi, millainen nainen tässä on. You see, when there is a spirit of religion, there is judgment. Silloin kun on läsnä tällainen uskonnollisuuden henki, niin siinä on aina tuomio. There is criticism. Tuomitseminen ja kriittisyys. There is no space for grace. Silloin ei ole tilaa armolle. And she didn't have grace in their eyes. Heidän silmissään tällä nainen ei saanut armoa. And Yeshua knew that she loves him a lot. Ja Jeesus tiesi, että tämä nainen rakasti häntä todella paljon. And he shared with Simon about the story of the one that has a big debt. Ja Jeesus kertoi sitten Simonille tarinan näistä kahdesta miehestä, jolla oli velkaa isännälle. And the one with the small debt. Toisella miehellä oli pieni velka. And who will love more if he is free from debt? Ja sitten molemmat sai anteeksi, ja kumpi niistä nyt rakastaa enemmän isäntää, se joka sai enemmän anteeksi vai se joka vähemmän? Of course the one that was free from the larger debt. Tietenkin se mies, joka sai enemmän anteeksi velkoja. And it wasn't hard for Simon to understand it. Se ei ollut Simonille vaikea ymmärtää.
but he didn't understand a lot of things in his heart. Mutta hän ei ymmärtänyt oikeastaan omasta sydämestään paljon mitään. And it's all in Luke 7. I didn't mention it, but in verse 44, this is where Yeshua is pinpoint things of the heart. Ja tämä tarina on tämä Luukas 7. luku ja 41. jae. Ja tässä jakeessa Jeesus niin kuin kiteyttää tämän, mitä siellä Simonin sydämessä oli. There is an incredible body language that is going on in verse 44. Ja jakeessa 44 täällä on myöskin, Jeesus puhuu myös ruumiin kielellänsä. He is speaking to Simon and yet is looking at the woman. Hän puhuu Simonille, mutta hän samalla katselee naista. So he is telling Simon, did you see this woman? Hän samalla kertoo Simonille, että Simon, näitkö sinä tämän naisen? I came to your home and you didn't bring water to my feet. Ja tulin sinun taloosi vieraaksi, etkä tuonut vettä edes jaloilleni. And there is something that he want to tell Simon here. Ja tässä on jotain, mitä hän haluaa puhua Simonille. Something that Simon know. Että jotakin, mitä Simon ymmärtäisi. Because who would be those that would wash the feet? Sillä ketkä ovat niitä ihmisiä, jotka pesevät jalkoja? It would be the slaves that wash the feet of the masters. Eli orjat pesevät isäntiensä jalat. So he tells Simon, Simon, you did not recognize me as your master. Eli hän tässä sanoo Simonille, että Simon, sinä et ole tunnistanut sitä, että minä olen sinun herrasi. It's not that he wants to tell Simon, oh Simon, look at this woman, why aren't you like her? Hän ei tässä halua sanoa Simonille, että katso tätä naista, että sun pitäisi olla samankaltainen kuin se. But he is pointing the fact that Simon did not have that revelation that Yeshua is a master, his master. Hän tässä niin kuin osoittaa Simonille selkeästi, että hän ei ole sitä tajunnut, että Jeesus todella on hänen herransa. And she did. Ja tämä nainen tunnisti sen ja tunnusti. And in verse 46 he says, with oil you didn't anoint my head. Ja jakeessa 46 Jeesus sanoi, että et voidellut päätäni öljyllä. And by the way, did she anoint him with oil on his head? Ja voiteliko tämä nainen Jeesuksen pään? Ei se hänkään tehnyt sitä. She anointed his feet. Vaan hän voiteli jalat. Then why would he say that to Simon? Miksi Jeesus sanoi sitten Simonille, että et voidellut päätäni öljyllä? And who were the ones that were anointed on their heads? Ketkä olivat niitä, joiden päät voideltiin? It was the kings of Israel. Israelin kuninkaat voideltiin. We read how Samuel anointed Saul, the first king of Israel, and he put oil over his head. Me voimme lukea Raamatusta, miten Samuel voiteli Saulin Israelin ensimmäiseksi kuninkaaksi ja vuodatti öljyä hänen päähänsä. And what he is telling Simon is, Simon, you do not see me as your king. Ja mitä Jeesus kertoi tässä Simonille oli, että Simon, sinä et pidä minua kuninkaanasi. You do not have any revelation of who I am. Sinulla ei ole minkäänlaista ilmestystä siitä, kuka todella olen. And it's said to say, but it could be that he invited him for a meal. Ja Simon kylläkin kutsui hänet aterialle luokseen. To have a Jewish conversation or argument. Ehkä hän halusi, että heillä olisi tämmöinen juutalaiseen tapaan väittely tai keskustelu asioista. So he is pointing his heart and showing him where he stands with him. Jeesus osoitti tässä Simonille selkeästi, millaisessa tilassa hänen sydämensä oli. And so he says in verse 47, her sins were forgiven, are forgiven. Ja jakeessa 47 Jeesus sanoi naiselle, että hänen syntinsä ovat anteeksi annetut. So I'm asking Rada, did you hear her asking Yeshua for forgiveness? Ja kysyin sitten täältä naiselta siinä, jolle kerron tätä tarinaa, että Lada, kuulitko sinä, että nainen olisi pyytänyt Jeesukselta anteeksi syntejänsä?
And she said, no, but everything she did to him was asking him for forgiveness. Ja tämä nainen vastasi, että ei se pyytänyt anteeksi, mutta kaikki mitä hän teki, niin osoitti sitä katumusta ja anteeksi pyyntöä Jeesukselle. Rada, you got it. Ja mä sanoin hänelle, että Lada, sinä oot ymmärtänyt tämän asian When pointin. she kissed him, she asked him for forgiveness. Kun nainen suuteli Jeesuksen jalkoja, niin hän sillä teolla pyysi anteeksi. When she wiped her tears with her hair, she asked him for Ja forgiveness. kun hän pyyhki kyyneleitä hiuksillaan, hän pyysi anteeksi samalla. When she anointed his feet with oil, she asked him for Ja forgiveness. kun hän voiteli Jeesuksen jalat, hän pyysi anteeksi. You got it, Rada. Sä oot ymmärtänyt asian oikein. I said, Rada, do you love him? Ja kysyin häneltä, että Lada, rakastatko sinä Jeesusta? She said, yes. Ja hän sanoi, että kyllä rakastan. I said, I love him too. Minäkin rakastan häntä, sanoin. The next day, Rada died. Seuraavana päivänä Lada kuoli. And I was so shocked. Ja mä olin todella järkyttynyt. Lord, I just started sharing with her. Että Herra, mähän vasta just aloitin niin kuin evankeliumin kertomisen hänelle. How can it be that now she died? Miten se voi olla, että hän kuoli juuri nytte? And the Lord showed me Ja Herra näytti minulle, that everything that Rada needed to hear, she heard on that day. että kaikki mitä Ladan piti kuulla elämässään, hän kuuli sen tuona päivänä, edellisenä päivänä. And I believe he worked in her life, in her heart. Ja uskon todella siihen, että Jeesus teki työtä hänen sydämessään. And I'm expecting to see her in heaven. Ja mä todella odotan näkeväni hänet kerran taivaassa. So many of them will die. Monet heistä tulee kuolemaan. It's not only that they're homeless, Ei ainoastaan, että he ovat kodittomia, addicted and in prostitution. huumeiden orjia ja prostituutiossa. All of them, without exception, are carrying sexual transmitted disease. Heillä kaikilla on seksuaalisia sairauksia. And many of them will not make it. Ja suurin osa, monet heistä ei niin kuin selviä elämästä. And we have lost already many women Ja me ollaan that died. menetetty jo monia naisia, jotka ovat kuolleet. But there are those that will be redeemed and restored. Mutta on niitä, jotka on vapautettu ja lunastettuja ja he niin kuin pääsee elämässään vapaalle. And so we need your prayer to continue to pray for us for strength. Ja me tarvitaan todella kovasti teidän rukouksia, että saataisiin voimaa tähän työhön. We're hoping to rent a new place, a bigger place right now. Toivomme, että saisimme vuokrattua uuden keskuksen toiminnallemme And so, ja isomman paikan. so our prayers are very dear to us. Joten rukouksia todella tarvitaan. And thank you for allowing me to share today. Ja kiitos siitä, että sain jakaa teille tänä iltana. God bless you. Siunausta, Jumalan siunausta teille.